Jes, mulla on tässä Isko ja Mart. Mites teillä on kisa nyt lähtenyt kulkeen? Hieman oli kyllä hakuusessa tuossa alkuun, mutta näköjään kun rupeaa pyörittämään enemmän, niin sitten se sieltä tulee jostain vanhasta muistista. 2 vuotta taisi olla taukoa tuonkin hypyyn. Tuolta edellisestä kerrasta. Okei, no se on hyvä täällä aloittaa uudestaan koko skapa-juttu. Jees, entäs Isko? Kaikki on mennyt aivan loistavasti. Kaikki onnistunut. Se on loistavasti. Toivottavasti voitan. Sehän on, kaikki tavoittelee voittoa. Onko teillä vielä joku S-arvo hiassa vai onko hypyt hypätty jo? No tällä erää varmaan mitään. Tuossa nyt, onko siellä tulossa se pari hyppäys, niin siinä varmaan täytyy kävästä. Ja sitten katsotaan nyt, joutuuko sitä finaalissa vielä hyppäämään vai ei, mutta ihan mukava homma vaan olla, niin ihan sama miten käy. Aivan. Eli eikö se hauskanpito ehkä se tärkein, mutta tietenkin voittoa aina haluta, eikö niin? Hauskanpito on ennen kaikkea tärkeä homma siinä. Mulla on ollut tosi mukavaa ja voittoa tulee sitten ja jos tulee. Totta, jes. Kiitoksia teille.